Joo, Venäjä-peli olisi tänään tiedossa, että ei mitään, että kiva lähteä katsoa, että missä mennään ja hyvä vastustaja on vastassa, että siellä on vähän nuorempi nippu tällä kertaa, että varmasti on niinku intoa täynnä ja ei muuta kuin lähdetään pelaamaan sitä meidän omaa peliä ja keskitytään vaan siihen omaan pelaamiseen ja näin, niin eiköhän se hyvä tulos sitä kautta saada aikaan.